Jos mä muistan biisilistan oikein. Joo, muistan mä. Mitä seuraava kappale sellainen, missä kaikille tarjoutuu mahdollisuus ottaa vähän iisimmin? Puistossa meni jo, hei. Skarpatkaa. Tää seuraava biisi on omasta tuotannosta semmonen mun mielestä pieni helmi, joka on ehkä jäänyt vähän liian vähälle huomiolle. Tää ei oo semmonen kappale, mitä oli sitten kauheasti kuullut radiosta, tuskin koskaan. Mutta mä oon itse innoissani tästä biisistä ja sitä varten haluamme jakaa sen tänä iltana teille mahtaville turkulaisille. Toivottavasti tykkäätte juustosta, koska sitä on luvassa. Korrutetaan vapaa. Kauttaaltaan sulaten juustolla. Piirrä minun tie. Ole hyvä, Antti.